Tapahtumia, että huh. Pennivaaran Shakedown erikoiskokeilta löytyy myös JJ Lehto. Millaisilla fiiliksillä ollaan tänä vuonna tunturia seuraava? No ihan hyvillä. Aina, niin kuin ainakin. Että tietysti tunturi pitää aina tulla katsoa niin paljon kuin mahdollista. Ja kivahan se on seurata. Nyt varsinkin, kun sanotaan, että SM-sarjassa on niin vahva toi R5-osautto. Ja täälläkin on niin kuin 25 autoa ja hyviä kuskeja paljon. Ja tietysti just kaikki meidän nuoret. Että, no Lindholmin Emil ei tietysti tullut seurattua koko aika. Ja viime kauden lopussa niin kuin kansainvälisillä tantereilla hyvä nousuu koko aika, että nyt on kiva nähdä, mitä se vauhti täällä on sitten. Ja tietysti kaikki muut siinä perässä, että varmaan tulee tiukkaa skabaa ja se kärki on aika lähekkää kyllä.